Moikka, me ollaan Milja ja Maisa ja tänään me esitellään teille Fatapurin katu kakkosesta 33,5-neliöinen kaksio. Tästä asunnosta löytyy ihana avokeittiö ja keittiöstä löytyykin sitten kaikki tarvittava. Eli löytyy uuni ja mikron yhdistelmä, sitten on astianpesukone sekä sitten jääkaappi ja sen yläpuolella tommonen pakastilokero. Sitten tässä aukeaa tosiaan tämä olohuonetila. Tänne mahtuu tosi hyvin sohva esimerkiksi tänne. Ja sitten TV-taso tonne. Ja tästä löytyy myös muuten itse asiassa ranskalainen parveke. Sitten ollaan tultu tähän makuuhuoneen puolelle. Ja tästä löytyy tämmöiset tilaa jakavat liukuovet. Kivat tästä välistä. Ja sitten makkariin mahtuu tosi kivasti iso sänky ja yöpöydät molemmin puolin. Sekä sitten tosi kivasti kaappitilaa vaatteille. Tästä asunnosta löytyy tosi tilava eteinen. Ja täältä löytyy 4 isoa kaappia, johon saa vaikka ulkovaatteita säilöön. Sitten täällä eteisestä toisella puolella on tämä kylpyhuone. Tänne mahtuu oma pesukone, normaalikokoinen. Ja sitten täällä on ihanat peilikaapit ja sitten allaskaappi säilytystilaa varten. Jos tämä voisi olla sun uusi koti, sä pääset vuokraamaan tämän meidän nettisivuilta.